Tervehdys ja tervetuloa tänne valtioneuvoston linnan edustalle Helsingin senaatin torille. Täällä on aika paljon turisteja muun muassa Espanjasta, joka panee tietysti kysymään, että miksi ihmeessä meiltä täältä Suomesta täytyy matkustaa keskellä heinäkuuta Väliveren rannalle ihmettelemään, että oho, täällähän on lämmintä ja olisiko kenties joku ilmastonmuutos, kun nämä toiset sentään tulevat tänne viileiden kesätuulten keskelle. Muuten näyttää siltä, että sittenkin saattaisi tämä hallituksen ympärillä oleva kohu ainakin hetkeksi laantumassa, nimittäin tässä takana olevassa talossa sekä Petteri Orpo että Riikka Purra ovat lähteneet kesälaitumille. Purra harjaa mattoja jossa ja Petteri Orpo kenties kalastelee. Tiedättekö muuten, kuka on tällä hetkellä pääministeri? No, hän on tietysti Kai Mykkänen. Mutta missä ovat median otsikot? Missä on Kai Mykkänen? Onko pääministeristä kuultu mitään? Noin muutenhan tuo ministerihomma vaikuttaa ihan kohtuullisen mukavalta. Vai mitä ajattelitte siitä, että aloitatte työt juhannusviikolla ja kuinka ollakaan pari viikkoa, kolme viikkoa myöhemmin olettekin jo lomilla. Myös hallitusyhteistyön jatkamisen kanssa kipuillut ruotsalainen kansanpuolue näyttää ainakin hetkeksi vetävän henkeä, sillä tällä viikolla pidetty puoluehallituksen kokous tyytyi vain toteamaan, että tilanne on ennallaan, eli tilanne on RKP:n näkövinkkelistä edelleen vakava. Ja siis jos RKP nyt hallituksesta lähtisi, niin hallituksella olisi takanaan 99 kansanedustajaa, eli ei enää eduskunnan enemmistönä. Tässä on jonkun verran spekuloitu sillä, että mitä sitten, jos hallitus sattuisi kaatumaan ja mitä siitä seuraisi. Aika paljon on puhuttu uusista vaaleista, mutta se nyt ei kyllä ole ollenkaan ensimmäinen eikä edes toinen tai kolmas vaihtoehto, että nykyinen perustuslaki lähtee siitä, että hallituksen mahdollisesta kaatumisesta seuraisi ei uusia vaaleja, vaan uudet hallitusneuvottelut ja tietysti suurimman eduskuntaryhmän eli kokoomuksen johdolla. Mutta siihen on tietysti vielä pitkä matka, mutta joka tapauksessa uudet vaalit olisivat se viimeinen keino ainoastaan siinä, kun koko maan poliittinen tilanne olisi ajautunut täydelliseen umpikujaan. Noin ryhtymättä mitenkään parisuhdeneuvojaksi, niin voisi tietysti kysyä sitä, että jos se yksi osapuoli nyt vähän kipuilee siinä suhteessa, kuten nyt RKP näyttää hallituksessa tekevän, niin kuinka viisasta on niiden muiden sitten haukkua sitä, että mitä itse luulette, että edes auttaako se haukkuminen hallituksen koossa pysymistä vai kenties vauhdittaako hajoamista. Sitä sopii varmaan miettiä. Euroopassa on siis lämmintä, mutta ei siellä nyt ihan niin lämmintä ole, että leijonien pitäisi tepastella pitkin Berliinin katuja. Ruokolahtelaiset ja moni muukin muistavat tietysti hyvin 30 vuoden takaa Ruokolahden leijonan, ja vaikka siitä ei ole ollut kovin soveliasta ääneen puhua, niin ruokolahtelaiset kyllä tietävät, jos suostuvat puhumaan, että leijonahan oli todellinen ja se oli Itä-Saksasta vedettyjen venäläisjoukkojen hylkäämä, siis lemmikkileijona, jonka nämä hylkäsivät sen jälkeen, kun ei ollut enää rahaa sitä ruokkia. Berliinissä varmaan jostain muusta kyse, mutta se varmaan tässä selviää lähipäivinä ainakin toivottavasti. Yhdysvaltain muinainen ulkoministeri Henry Kissinger kävi Kiinassa tapaamassa Kiinan presidenttiä Xi Jinpingiä, ja ei tässä nyt muuten mitään kummallista ole, mutta kun Kissinger sattuu olemaan 100-vuotias, niin tämä vääjäämättä toi tietysti mieleen vuosikymmenien takaisen suosikkihitin, kun muistatte, että tämä vanha biisi, se vielä Kissingeriäkin vanhempi, I wonder who's Kissinger now, muuttui vähän toiseen muotoon silloin, kun Kissinger edellisen kerran sukkuloi. I wonder where's Kissinger now.